Toinen treenipäivä tällainen ennen EM-kansoitteluita. Mitäs tämän päivän treenitilalla vedettiin? Hyvin vedettiin, että vähän alettiin valmistautua Ranska-matsiin, että hiottiin puolustusta ja käytiin pikkasen läpi Ranskan juttuja, että pikkuhiljaa edetään kohti lauantaita. Ja miltä tämä sulle tuntuu näin sarjakauden keskellä maaottelut? Erittäin kivalta, että on erityyppistä korista, niin on kiva päästä taas tyttöjen kanssa vetää, että meillä on kovia treenejä. Joo, ja pitkään on treenattu, jos mä oon seurannut, että pitkät treenit on jo kovaa vedetään. Oo, 3 tuntia taidettiin äsken pitästä. Mutta jaksaa. Kevyesti. Ja mitäs joukkoja, ootteko te ajatellut vielä yhtään näitä tulevia Ranska ja Slovenia otteluita? Pikkasen jo on Ranskaa alettu, Ranskaa vastaan fokusoitumaan, mutta Slovenia ei ole vielä lähdetty katsoa. Ja mitäs joukkoja, tietysti voittoja lähdetään hakemaan, mutta mitäs muuta niistä otteluista lähdetään hakemaan? Ehkä meidän kohdalta semmoista yllätyksellisyyttä, mitä Pekka haluaa hakea meidän puolustuksella, että toivottavasti onnistutaan siinä. Entä omalta osalta, mitä sä itse haluat näistä tulevista EM-karsinnoista? Kovia matseja, uusia vastustajia, toivottavasti. Ja minkälaisia terveisiä sitten faneille, jotka on tulossa Helsingin katsomaan matsia lauantaina? Toivottavasti me pelataan ilosta ja kovaa korista, että sitä on kiva katsoa.